metsästä pois. En ihailu pielisen pintaa, vaik olin se kirkas ja tyyn. Kun rakkaus korvensi rintaa, eli aavisti taatini syyn. En ruvenna Elliä rientaa. Liina. Juokse, juokse vähän. Miksi et kuullut huutoani? Pysähdy. Ruskea meriläistä soratiessä. Katso, katso. Vielä. Meijeriauton jarrutusjäljet. Ja nyt kun tulee seuraava, niin sit käännyt yleisö. Miljoona päätä hymyilee veden pinnassa. Jokaisella otan kasvotauton ruumis. Minä menen tähän tonne päin. Olen villi ja saavuttamaton. Olen havulintujen veli. Ja nyt juokset. Otto! Nouse, nouse jo, reagoi. Me sepäni jo yhteen peliin. Voi mahoto, ei sun pysty lähiuskarmatkaan väliin. No ei, ei luulis Julliin mökin akaksi. Kato miten turpa vuolissa ja helys korvissa.